Suomi on yksi maailman turvallisimmista maista, mutta silti täälläkin tapahtuu järkyttäviä asioita. Tässä videossa käydään läpi 5 traagista suomalaista tapahtumaa. Mikäli tapahtumat kiinnostavat enemmän, suosittelen katsomaan TV-ohjelmaa nimeltä Katastrofin anatomia. Kyseisestä ohjelmasta sain paljon tietoa eri tapahtumiin. Ennen kuin mennään itse videon pariin, niin painakaa mieleenne Kahvitauko-niminen tubettaja. Hän tekee humoristista sisältöä kanavalleen, joten suosittelen käymään tilaamassa. Tiistaina 3.6.2014 koko Suomi järkyttyi tapauksesta, jossa äiti oli säilynyt 5 lapsensa ruumiita. Tapaus sai paljon huomiota myös ulkomailla. Oulun poliisi sai hälytyksen kerrostaloon, jossa kiinteistönhoitaja oli löytänyt haisevia paketteja häkkivarastosta. Hän oli hakenut paketit varastosta ja vienyt ne pihalle odottamaan poliisin tuloa. Paikalle saapunut poliisi kertoo, kuinka hän yritti selvittää asiaa puhelimitse ja kyseli kiinteistönhoitajalta, että tarvitaanko sillä todellakin poliisia sekä voisiko kiinteistönhoitaja itse avata paketit. Kiinteistönhoitaja ei kuitenkaan suostunut paketteja avaamaan, joten poliisin oli saavuttava paikalle. Paikalle saapuessa talon asukkaat olivat kerääntyneet ihmettelemään, mitä paketeissa oikein on. Väkijoukosta oli tullut nainen, joka oli kertonut poliiseille, että paketit kuuluvat hänelle, mutta hän haluaa kertoa vain poliiseille, mitä niissä on sisällä. Poliisit olivat menneet naisen asuntoon ja nainen sanoi siinä vaiheessa, että kun minä kerron, mitä niissä paketeissa on, niin minun täytyy varmaankin lähteä teidän mukaan. Poliisit kummastuivat ja kysyivätkin, että mitä niissä sitten voi olla, jos kerran meidän matkaan pitää lähteä. Nainen vastasi tähän, että minun 5 lapsen ruumiit. Nainen on kertonut synnyttäneensä kaikki lapset kuolleena kotonaan ja salanneensa raskaudet kaikilta läheisiltään. Jos joku oli jotain kysynyt, hän oli selittänyt suurentuneen vatsan sairaudella. Rikostutkijat kuitenkin tyrmäävät väitteen kuolleena syntyneistä lapsista. Tutkijoiden mukaan hampaiden perusteella on saatu selvitettyä, että lapset olisivat olleet täysin elinkelpoisia, mikäli olisivat hoitoa saaneet. Hampaiden perusteella saatiin selvitettyä myös se, että he ovat eläneet syntyessään. 2 ruumista oli märäntynyt pahasti, mutta loput olivat hyvässä kunnossa ja 1 erityisen hyvässä kunnossa. Ilmeisesti näitä ruumiita oli siis pidetty viileässä aiemmin, kunnes muuton jälkeen se ei ollut enää mahdollista ja ruumiit alkoivat lämpimässä varastossa märääntyä ja haista. Nainen muutti 3 kertaa ja joka kerralla kuljetti vainajia mukanaan. Oulun käräjäoikeus tuomitsi Kaisa Vornanen Karadumanin 5 murhasta ja 5 hautarauhan rikkomisesta elinkautisen vankeusrangaistukseen. Rovaniemen hovioikeus kuitenkin lievensi tuomiota ja tuomitsi hänet 5 taposta 13 vuoden vankeuteen. Toukokuuta 2012 kello 18.00 Eero Hiltunen on viettämässä iltaa tuttaviensa luona. Hiltunen juo 12 tölkkiä olutta ja ottaa 2 tölkkiä sitä mukaansa, kun he lähtevät kävelemään kohti Hyvinkään keskustaa. Kesken matkan Hiltunen ja 2 poika päätyvät painimaan leikkimielisesti. Hiltunen häviää lopulta painin ja tästä suuttuneena hän sanoo, että ampuisi painivastustajansa, jos hänellä vain olisi ase mukana. Lopulta Hiltunen menee pubiin toistaen usean kerran lausetta, mä tapaan teidät kaikki. Kello 23.00 Hiltunen poistuu ravintolasta ja pian sen jälkeen ottaa taksin. Silminnäkijöiden mukaan Hiltunen raivosi itselleen kävellessään ja juostessaan. Hiltunen ottaa asekaapista 22 kaliberin pienoiskiväärin, 2 308 kaliberin kivääriä, 2 pienoiskiväärin sopivaa lipasta ja aseisiin sopivia patruunoita. Mukansa hän ottaa myös puukon. Tämän jälkeen hän ottaa skootterin ja lähtee ajamaan kohti Hyvinkään keskustaa. Hän kaatui 2 kertaa matkan aikana ja samalla hänen puukkonsa ja osa patruunoista tippuivat maahan. Myöskin 1 hänen aseistaan vahingoittui kaatumisessa. Hän pysähtyi matkalla vaihtamaan varkkunsa maastohousuihin, jottei häntä havaittaisi niin helposti. Hiltusen kertovan mukaan hän kiipesi talon katolle ja meni makuulle, jottei häntä huomattaisi. Tämän jälkeen hän päivittää Facebook-sivuaan. Kivaa oli, toverit. Hieman ennen ampumista hän laittaa viestin kaverilleen ja sanoo, että sinä saat rummut ja muut tavarat, jotka jäi sinne.
Kaveri soittaa ja kysyy, mitä hän tarkoittaa viestillä. Tähän Hiltunen vastaa, että ota ne vain, saat ne. Hiltunen väittää olevansa kotona ja katkaisee puhelun. Heti puhelun jälkeen aamuyöllä hän aloittaa ampumisen. Katolla hän ehti olla kertomansa mukaan 15-20 minuuttia. Tänä aikana hän katselee ihmisiä kiikaritähtäimen läpi ja kuuntelee musiikkia. Hiltunen ei tunnista ketään, vaan ampuu sattumanvaraisesti ihmisiä kohti. Hän kertoo myös tähdänneensä poliisia pitkään ennen kuin ampuu häntä. Tämän jälkeen hän kiipeää tikkaat alas ja juoksee kauas tapahtumapaikalta metsään. Metsään hän menee piiloon kuullessaan helikopterin ääntä. Hiltusta alkaa väsyttää, joten hän päättää nukkua ja toivoo, että herätessään koko ammuskelua ei olisi edes tapahtunut. Herätessään asiat eivät olleet kuitenkaan muuttuneet. Hiltunen lähtee kävelemään metsästä pois ja nähdessään poliisiauton hän istahtaa ja poliisit ottavat hänet kiinni. 2 henkilöä kuoli ammuskelussa, 7 haavoittui ja 34 oli vaarassa loukkaantua. 1 vakavasti loukkaantuneista oli poliisi Heidi Voxel, joka suoritti työharjoitteluaan. Poliisi vietti sairaalassa useita vuosia ja hänet leikattiin yhteensä 150 kertaa. Luoti osui häntä vatsaan aiheuttaen paljon sisäisiä verenvuotoja. Heidi kertoo tapahtuneesta näin. Lähettiin asemalta parin kanssa ja saimme hälytyksen, että Hyvinkään keskustassa ammutan. Tulkaa äkkiä tänne. Laitettiin vilkut päälle ja ajettiin kaasupohjassa paikalle 30 minuutissa. Luultiin, että ollaan turvassa, mutta saatiin väärää tietoa ja oltiinkin suoraan ampujan edessä. Yhtäkkiä kuului laukauksen ääni ja työpari sanoi, että laitetaan taktiset liivit päälle. Hyppäsin autosta ulos ja aukaisin keskioven ja sitten jysähti. Heidi ei aio antaa ikinä anteeksi tapahtunutta, mutta ei myöskään haudo kostoa Hiltusta kohtaan. Hän kuitenkin mainitsee, että rikollisilla on Suomessa liian pienet tuomiot ja vankilassa liian hyvät oltavat. Heidi on kehystänyt luodin, joka hänen osui, koska se muistuttaa häntä siitä, kuinka hän voitti taistelun pahaa vastaan. Ammuskelussa kuoli myös nuori pesäpallolupaus Topi Koistinen. Hänen silloinen joukkuetoveri Miikka Matikka kertoo ammuskelusta näin. Seisoin ammuskelun alkaessa ravintolan edustalla 2 joukkuetoverini kanssa, joista toinen oli Topi. Ensimmäinen luoti osui Topia todella pahasti. Muutamissa sekunneissa meihinkin osui. Kaikki kävi niin nopeasti, etten ensin edes tajunnut, mitä tapahtui. Minua itseäni osui olkapäähän ja juoksin suojaan nurkan taakse. En ollut huolissani itsestäni, vaan ystävistäni, sillä molempia oli osunut päähän ja varsinkin Topia oli osunut pahasti, sillä hän jäi makaamaan verilammikkoon. En kuitenkaan ikinä tule unohtamaan näkyä, jolloin luoti osui Topia päähän. Ja kaikki tämä johtui yhdestä pienen pienestä asiasta. Siitä, että Eero Hiltunen hävisi leikkimielisen painimatsin. Huhtikuuta 2014 oli kaunis päivä. Laskuvarjohyppäjät olivat kerääntyneet Jämijärven lentokentälle pitämään hauskaa, ja heidän tarkoituksenaan oli hyppiä siellä 4 päivää. Ensimmäiset hypyt sujuivat hyvin. Kone nousi jälleen kerran ilmaan ja hyppäjät valmistautuivat jo hyppyyn ja avasivat hyppyoven, mutta huomasivatkin olevansa liian kaukana hyppypaikasta, joten he sanoivat lentäjälle, että pitää kääntyä. Kääntyessä vauhti hidastui nopeasti ja nokka kääntyi alaspäin, jonka seurauksena oikean siiven siipituki petti. Lentokone menetti ohjattavuuden ja alkoi pyöriä suoraan kohti maata. Samalla oikea siipi kääntyi suoraan hyppyoven eteen, joten ovesta ei päässyt hyppäämään. Koneessa huudettiin yhteen ääneen hätähyppy, joka tarkoittaa, että koneesta on päästävä hyppäämään ulos keinolla millä hyvänsä. Yksi pelastautuneista kertoo, että kun näet koneen lentäjän hyppäävän, niin silloin tiedät, että kone tippuu alas ja on pakko päästä itsekin ulos. Saku Lehtinen ja Marko Mäkelä olivat lentäjän lisäksi ainoita, jotka selviytyivät täynnä olevasta lentokoneesta. Kuolon uhreja oli 8. Pilotin jälkeen koneesta poistui Saku, jonka Marko sai työnnettyä ulos. Saku löi päänsä koneen runkoon ja menetti lähes tajuntansa, eikä onnistunut itse avaamaan varjoaan. Onneksi varavarjo kuitenkin toimi ja pelasti Sakun hengen. Marko tuli aukosta Sakun jälkeen. Ennen hyppyä hän kokeili kuitenkin nopeasti, saisiko konetta vielä ohjattua, mutta se ei onnistunut, joten hänen täytyi hypätä. Markon hyvä ystävä sai työnnettyä hänet ulos viime hetkellä, kun korkeutta oli enää vajaa 300 metriä. Ystävä itse menehtyi turmassa.
Tälle ystävälle myönnettiinkin Ilmailuliiton kultainen ansiomerkki, koska hän pelasti ystävänsä varmalta kuolemalta. Oven edessä oleva siipi pimensi koko lentokoneen, joten ainoa valo tuli pilotin ovesta. Marko kummasteleekin, miten hän mahtui pilotin ovesta ulos, kun hänellä oli laskuvarjo selässä ja liitopuku päällään. Jokainen voi tuntea sen paniikin ja hädän, mikä koneessa on ollut. Kone on pyörinyt miten sattuu ja ihmiset ovat lennelleet ja samalla yrittäneet epätoivoisesti työntää siipeä oven edestä pois. Kone putosi yli 4000 metristä maahan noin 50 sekunnissa. Kun kone oli 230 metrin korkeudessa, kaikkien varavarjot aukesivat lentokoneessa. Marko oli päässyt ulos viime hetkellä ja hänen varjonsa aukesi heti ulos päästessään. Hän kiittääkin lentäjää nopeasta ratkaisusta, jos hän ei olisi hypännyt heti, niin kaikki muutkin olisivat kuolleet. Tällaisessa tilanteessa voit auttaa itseäsi ja muita vain siten, että työnnät edessä olevaa ovesta ulos ja hyppäät itse heti kun vain voit. Mikäli jäät oven suhun, estät muidenkin pois pääsyn. Pelastajat olivat paikalla muutamissa minuuteissa ja he kyselivät mitä tapahtui. Marko oli mennyt shokkiin ja muisteli työntäneensä kaksi kaveria ulos, joten elonjääneitä etsittiin enemmän kuin niitä oikeasti oli. Hän meni juttelemaan lentäjän kanssa, joka oli loukannut nilkkansa. Marko kertoo etsineensä shokissa aurinkolasejaan, niin kuin niille olisi ollutkin jotain väliä. Fyysiset vammat jäävät lopulta Sakulla ja Markolla vähäisiksi, mutta molemmat kärsivät edelleen henkisistä vammoista. Kahdeskahdeksatta 1986 tapahtui jotain todella suurta Suomen mittakaavassa. Katkaistulla haulikolla ja dynamiittiräjähteellä varustautunut Jorma Takala astui Helsingin Jakomäessä sijaitsevaan pankkiin. Takalalla oli musta naamio ja hän ilmoitti ryöstävänsä pankin. Panttivangeikseen hän otti 13 henkilöä. Pankista hälytettiin poliisi paikalle. Paikan päälle hälytettiin saman tien myöskin poliisin erikoisjoukko eli karhuryhmä. Ryhmällä on käytössään panssaroituja ajoneuvoja ja tarvittaessa myöskin helikopteri. Takala vapautti kuitenkin yhden tai kaksi panttivankia terveydellisistä syistä lähes saman tien ryöstön alkamisesta. Lopulta poliisit saivat 40 minuutin piirityksen jälkeen vaatimuksen ryöstäjältä. Hän halusi 2,5 miljoonaa markkaa rahaa, huopia, 3 käsiraudat, teippiä sekä henkilöauton. Mikäli poliisi yrittäisi pelastaa panttivangit, hän uhkasi räjäyttää pankin. Ryöstäjälle tarjottiin autoa, jota oltiin sabotoitu siten, että se hajoaisi kesken pakomatkan. Ryöstäjä kuitenkin aavisti suunnitelmat ja vaati saada käyttöönsä pankinjohtajan auton. Karhuryhmälle oli annettu käsky ampua ryöstäjä, kunhan se ei vaarantaisi panttivankeja. Tarkkaampujen tarkoituksena olikin ampua ryöstäjä tämän tullessa ulos ja kävellessään autolle, mutta Takala aavisti tämänkin ja peitti itsensä ja panttivangit huovilla ja käveli näiden kanssa ulos. Hän sai mukaansa myös yli 1,000,000 markkaa rahaa. Panttivankeina olivat pankkivirkailijat Anne Hämäläinen ja Anita Siikanen sekä asiakas Jukka Häkkinen, joka ajoi autoa. Autoa lähti seuraamaan salaa 3 siviilipoliisiautoa ja karhuryhmä. Myöhemmin matkan varrella mukaan liittyi useita poliisiautoja, moottoripyöriä ja 2 helikopteria. Auto kääntyi usein ja ajoi edestakaisin saadakseen mahdolliset seuraajat karkotettua. Pakomatkan aikana useista poliisiautoista loppui polttoaine, koska tankit eivät olleet täynnä aikaisempien hälytysajojen vuoksi. Pako päättyi lopulta Mikkeliin. Matkaa kertyi yhteensä lähes 400 kilometriä, vaikka Helsingistä Mikkeliin suoraan ajaen matka olisi kertynyt vain reilut 200 kilometriä. Mikkelissä tilanne kärjistyi ja poliisi piiritti auton. Poliisilla olisi ollut useampi mahdollisuus ampua ryöstäjä, mutta siihen ei enää annettu lupaa, vaan käskettiin neuvotella. Lopulta Takala uhkasi räjäyttää auton, mikäli ei pääsisi 5 minuutin kuluttua lähtemään paikalta. Panttivankeja huudettiin poistumaan autosta ja 2 naispanttivankia pääsikin pakenemaan. Pian karhuryhmän esimies antoi hyökkäyskäskyn ja 1 karhuryhmän poliiseista ampui tuulilasin läpi ryöstäjää kohti. Samalla hetkellä viereisen rakennuksen ikkunasta 2 poliisia ampui kohti ryöstäjää. Kaikilla ampujilla oli käytössään konepistoolit. Yksikään luoti ei osunut ryöstäjään ja lähes saman tien ryöstäjä räjäytti auton. Poliisiautoja palaa siirren toiselle puolelle. Poliisit yrittävät pidätellä täällä ihmisiä. Ambulanssit saapuvat paikalle. Räjäytys
Räjähdyksessä henkensä menetti panttivankina ollut Jukka Häkkinen ja kaappari Jorma Takala. Takala oli jo entuudestaan tuttu poliisille. 15 ihmistä loukkaantui, josta 9 oli poliiseita. Näistä poliiseista 2 loukkaantui vakavasti. Toinen vakavasti loukkaantuneista oli ensimmäisenä ryöstäjä ampunut Kari Tulikoura, joka sai räjähdyksessä sirpaleita ympäri kehoaan. Oikea puoli kasvoista oli täynnä lasinsirpaleita ja hänen oikea jalkansa jouduttiin lopulta amputoimaan. Hänen mukaansa itse räjähdys ei aiheuttanut niin suuria vammoja kuin oikeudenkäynti, jossa häntä syytettiin taposta. Olen tietoisesti riskeerannut henkeni pelastaakseni panttivangin, kun sitä en pystynyt tekemään, sain tapposyytteen. Se tuntui kohtuuttomalta, sanoo Tulikoura. Jussi Makkula loukkaantui myöskin vakavasti räjähdyksessä. Makkula otti etupenkiltä paineen naisen vastaan ja vei hänet turvaan. Sitten räjähti. Räjähdyksestä hän ei itse muista mitään. Räjähdyksen seurauksena Makkulalta murtui otsa, hänen oikea silmänsä tuhoutui, hän sai aivoruhjeita ja jaloista tuhoutui jänteitä sekä lihaksia. Myöskin oikea korvanlehti leikkaantui pois. Hän kertoi myöskin saaneensa pahemmat vammat taistellessaan korvauksesta valtiota vastaan kuin itse räjähdyksessä. En voi ymmärtää, että jos poliisi suojellakseen yhteiskuntaa loukkaantuu virkatehtävässä ja saa elinikäiset vammat, joutuu vielä kärsimään tällaisen korvaustaistelun kanssa valtiota vastaan, sanoo Makkula. Seitsemäs 11.2007 oli aivan tavallinen aamu. Pekka-Erik Auviselle se oli kuitenkin vallankumouksen päivä. Pekka oli kiusattu vakavasti ja myös hänen pikkuveljään kiusattiin. Tämä onkin nyt erittäin hyvä esimerkki kaikille idiooteille, jotka kiusaavat, että mihin kiusaaminen voikaan johtaa. En kuitenkaan pidä Pekan tekoa mitenkään hyväksyttävänä. Tapahtumaa edellyttävänä yönä Pekan unet jäivät vähäisiksi. Hän pelasi tietokonepelejä ja viimeisteli tietoja, mitä latasi nettiin ennen ampumista. Hän oli ladannut aiemmin YouTubeen erilaisia väkivaltavideoita. Kello 11.21 Auvinen kirjoitti jäähyväiset IRC-galleriaan. Pekka saapui koulullensa noin kello 11.40. Hänellä oli mukanaan ase ja noin 400 patruunaa. Hän meni vessaan, otti aseen esille ja lähti toteuttamaan verilöylyä. Koulukeskuksessa oli tapahtumapäivänä yhteensä 460 oppilasta. Auvinen ehti ampua useita laukauksia ennen kuin joku koulun oppilaista soitti hätäkeskukseen kello 11.43. Soittaja kertoi, että Jokelan koulukeskuksessa ammutaan. Tämän jälkeen hätäkeskus sai yli 100 hätääntynyttä soittoa. Ensimmäisenä paikalle tulleen ambulanssin miehistö luuli kyseessä olevan tavanomainen hoitotapahtuma. Tilanteen paljastuttua he jäivät odottamaan poliisia. Poliiseilla ei ollut käsitystä, mitä tapahtumapaikalla odotti. Lopulta kello 11.55 ensimmäiset partiot saapuivat paikalle. Koulu eristettiin ja tapahtumia alettiin selvittää. Tilanne tapahtumapaikalla oli kaoottinen. Koulun vieressä oleva tie oli täynnä reppuja, hanskoja ja muita vaatteita, jotka olivat tippuneet pakenevilta oppilailta. Ei ollut aikaa pysähtyä ottamaan niitä mukaan, kun hän vain pääsi turvaan ja kauas ampujasta. Sisällä olevat oppilaat ja opettajat pyrkivät pakenemaan ikkunoiden läpi. Taisteluvarustuksessa olevat poliisit etsivät ampujaa, kun taas osa poliiseista vei lapsia ulos rakennuksesta. Kokonaista luokkaa ei voitu evakuoida yhdessä, vaan luokista vietiin ulos 5 lasta kerralla. Eräs poliisista kertoo, että joutui välillä jäämään yksin kouluun, mutta ei ajatellut omaa turvallisuuttaan niin paljon kuin lasten turvallisuutta. Kaikki lähistön poliisit hälytettiin paikan päälle, myös ne, jotka viettivät vapaa-päivää. Yhteensä poliiseja oli paikalla noin 100. Paikalla oli myös lääkäriryhmä sekä useita ambulansseja. Ensimmäinen näköyhteys Auviseen saatiin kello 12.04, jolloin poliisi käski ampuja antautumaan. Auvinen vastasi ampumalla 2 kertaa kohti poliiseja. Poliisi ei voinut ampua, koska pakenevat lapset olisivat voineet vahingoittua. Verilöylyssä loukkaantui 12 oppilasta. Yksi loukkaantuneista sai luodin jalkansa, kun luoti ammuttui oven läpi. Muut loukkaantuivat hypätessään ikkunasta alas sekä saadessaan lasinsiruista viiltohaavoja. 76 laukausta vaati myös kuolonuhreja. Auvinen murhasi 8 ihmistä ja lopuksi itsensä. Poliisin vaativien tilanteiden erikoisryhmä, eli karhu, kutsuttiin myöskin paikalle. Mukanaan heillä oli järeä varustus, eli konepistoolit, murtovälineet, luotikilvet ja peilit, joilla näkee nurkan taakse.
Kaikki lukitut ovet murrettiin ja luokat tarkastettiin. Karhuryhmä oli varuillaan mahdollisten räjähdyspanosten ja ansojen takia. Niitä ei kuitenkaan löytynyt. Ilmeisesti Auvinen yritti myös sytyttää koulun palaamaan, mutta epäonnistui siinä, jonka jälkeen hän meni vessaan ja ampui itseään päähän. Hänet kiiretettiin sairaalaan, mutta hän menehtyi siellä myöhemmin illalla. Auvinen ampui uhrejaan useita kertoja ja erästä uhria jopa 20 kertaa. Verilöylyssä kuoli 6 oppilasta sekä koulun rehtori ja terveydenhoitaja. Eräs oppilas kertoo nähneensä ikkunasta, kuinka Pekka laittoi rehtorin polvilleen, osoitti tätä niskaan aseella ja ampui. Toinen oppilas kertoo avanneensa oven ja nähneensä aseen. Sitten ase laukeaa ja yhden oppilaan pää leviää maahan aivan kuin hidastetussa filmissä. Lopuksi vielä erään poliisin kertomana. Kun kävelin siihen aulaan, mistä oli useita ammuttuja lapsia, opiskelijoita ja siinä oli kännykkä yhdelläkin henkilöllä vieressä, siinä äiti soitti ja jouduin itse katsomaan ja toteamaan, tuohon puheluun ei enää kukaan vastaa. Tämä ehkä kuvaa parhaiten sitä tunnelmaa, mikä sillä koulussa sisällä oli.